Joskus voi tulla eteen tilanne, että tietty asiakas on myös yrityksen toimittaja ja reskontrissa on laskuja, joita tulee kuitata päittäin. Tällaista tilannetta varten voidaan perustaa maksutapa. Maksutapa voidaan lisätä myyntiosion alla kohdassa perustiedot ja asetukset, maksutavat. Lisää uusi painikkeesta voit antaa maksutavalle haluamasi nimen, esimerkiksi kuittaus ja halutun kirjanpidon tilin. Luotua maksutapaa käytetään manuaalisen suorituksen ja maksun lisäämisessä laskuille. Esimerkiksi tilanne, jossa Testi Oy on yrityksen asiakas ja toimittaja. Testi Oy on laskuttanut yritystä 200 € ja lasku näkyy avoimena ostolaskuna. Yritys on puolestaan laskuttanut Testi Oytä 100 € ja tämä näkyy avoimena myyntilaskuna. On sovittu, että avoimella 100 € myyntilaskulla kuitataan yrityksen velkaa Testi Oylle. Kirjataan ensin suoritus myyntilaskulle. Etsi lasku avoimista myyntilaskuista ja kuittaa lasku maksetuksi näkymän alareunasta valinnalla Kirjaa maksetuksi. Avautuvasta valikosta valitaan maksutavaksi kuittaus ja valitaan haluttu suorituspäivä. Tätä samaa päivämäärää käytetään myös ostoreskontrassa olevalle laskulle. Suoritustositetta pääsee tarkastelemaan myyntilaskulta kohdasta suoritukset ja tositteen numero. Tositteelta nähdään, että pankkitilin tilalla on maksutavan mukainen selvittelytili, sillä rahaa ei ole oikeasti liikkunut. Seuraavaksi kirjataan maksu ostolaskulle. Etsitään avoimet ostolaskut näkymässä oikea lasku. Lisää laskulle manuaalinen maksu avaamalla lasku ja sieltä ostolaskun toimintojen alta näytä maksut. Huomaathan, että ostolaskun tulee olla hyväksytty ja tiljöity, jotta laskulle voidaan lisätä maksu. Valitse lisää uusi maksusuoritus ja etsi alasvetovalikosta maksutavaksi kuittaus. Käytetään samaa päivämäärää, jota käytettiin myyntilaskun suorituksella ja muokataan summa vastaamaan myyntilaskun summaa. Tallenna maksu ja siirry tositteelle. Nähdään, että maksun tositteella on myös pankkitilin tilalla selvittelytili. Ostolaskusta on nyt kuittaantunut maksetuksi myyntilaskun verran 100 €. Molempien reskontrien laskuille on nyt lisätty suoritus tai maksu ja tilanne täsmää sekä reskontrassa että kirjanpidossa. Selvittelytiliä on käytetty ainoastaan välitilinä, eikä sinne ole jäänyt saldoa.